Arvoisa puhemies! Lämmön ja sähkön varastointi on tulevaisuudessa entistä tärkeämpää, jotta voidaan tasata sähkön ja lämmön kysyntää ja myös markkinahinnan vaihteluja. Tästä syystä on tosi tärkeää, että alempaan sähköveroluokkaan siirretään nyt sähkö, joka käytetään kaukolämpö- tai kaukokylmäverkkoon lämpöä tuottavissa lämpöpumpuissa ja erityisesti myös sähkökattiloissa. Haluan myös kiittää hallitusta erityisesti siitä, niin kuin edustaja Strand, että sähkökattilat otettiin mukaan tähän esitykseen, ja tuen myös sitä ajatusta, mitä edustaja Suomela tuossa nosti esille, että jatkossa olisi tärkeää kehittää lainsäädäntöä sillä lailla, että se huomioisi myös mahdolliset tulevat uudet innovaatiot tässä asiassa. Kiitoksia. Edustaja Piirainen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Puhutaan erittäin tärkeästä kuin energia.